Ja tuolla on tuolla viimeisessä huoneessa se, missä on se asetilaite. Joo, just, just sitä samaa huonetta tarkoitan. Ai ei, siis tässä. Niin, joo. Ne tuli tällaisessa. Joo, sielläkin. Joo, niin varmaan onkin. Onko tuo ulkona vielä noita, tai siis muualla kuin tässä näin näitä pienet lautat? Ei. Tuo viimeisessä hallissa oli aina juu. Pykälä isompia ja sitten käy, kun joo. Mennään tässä tämä veturitallin läpi, niin viimeinen huone, siellä on vielä vähän se.